Henri Tius, puoli minuuttia on Jukurin ylivoimaa vielä jäljellä. Pitkä kuljetus tulee Henri Tiukselta ja komeasti kahden pelaajan välistä ja Olkinuora imaisee kiekon maaliin ja Jukurit siirtyy vierasjohtoon. Olipa soolo Henri Tiukselta, mutta viimeistelyä ei edes tarvitse tehdä loppuun saakka, koska Jypin veskari imaisemalla imaisee kiekon längistä sisään ja Duffaa hymyilyttää. Teemu Henri Tius, jo kuudes maali tälle kaudelle. Henri Tius on ollut ehdottomasti yksi Jukureiden parhaita pelaajia tällä kaudella. Katsokaa mikä soolo kahden pelaajan välistä ja sen jälkeen Olkinuora on aivan hämmästynyt ja kiekko liruu längistä sisään tähän malliin.